Tervetuloa Liigan viikkomagasiinin pariin. Vuoden toinen viikko tarjosi mielenkiintoisia käänteitä liigakaukaloissa, mutta myös kaukaloiden ulkopuolella. Viikon päätteeksi Liigastudio oli paikalla Satakunnan kiekkohurmoksessa, kun ässät ja Lukko mittelivät paremmuudestaan. Mutta viikko alkoi hyvin poikkeuksellisella tavalla. Kokenut, yksi kaikkien aikojen suomalaismaalivahdeista, IFK:n kasvatti Niklas Bäckström saapui kesken kauden kertomaan hänen kohtelustaan helsinkiläisseurassa. Bäckström kertoi, että seuran entinen urheilujohtaja Tom Nybundas valehteli IFK:n maalivahtitilanteesta syksyllä, ja nyt konkarivahti on ajautunut kolmostorjujan paikalle, eikä pääse mukaan joukkueen harjoituksiin. Ruotsissa keskusteltiin ja ruotsin äidinkieli, ja kyllä mä mun mielestä ymmärrän hyvin, ja hän on saman asian myös tässä pelaaja-agentille todennut, minkä hän totesi mulle, että en mä tiedä, onko sit se agenttikin myös ymmärtänyt väärin, mutta näin hän on suoraan sanonut, ja niinku, sehän niinku vähän tässä suurimpia ongelmia, kun lähdetään valehtelemaan, että ei mun mielestä pelaajille kuulu valehdella, ja kyllä pitää olla rehellinen, pitää pystyä kertoa hyviä ja huonoja uutisia. Aikaisemmin sanon, monta kertaa ollut kolmantena maalivahtina mun uran aikana ja eihän se herkkuu eikä sit kukaan tykkää. Mutta kun sitä aina pystytty perustelemaan ja rehellisesti kertoa, niin se on ihan fine ja mä pystyn hyvin elää sen kanssa. Mut mä en oikein, niinku, mulla on tosi vaikeeta hyväksyä IFK-arvoihin niinku, valehtelua ja mä en nyt missään nimessä sano, että se ei todellakaan ole koko seuraa. Tietenkin se kohdistuu muutama henkilö ja se harmittaa, että niinku, seura vedetään tässä mukaan, mutta eihän seuraa ja IFK, niin rakkaus sitä kohtaa, eihän se ole kadonnut mulla. Et se on enemmän nämä toimintatavat ja mä oikeasti toivoisin, että jatkossa se kaikki arvot olisi sillä niinku, siellä, missä se pitäisi olla. Mikä Topias Salmelainen on IFK:n kanta tähän koko asiaan? No siis en ala kommentoimaan, en ole missään vaiheessa kommentoinut asioita myöskään, mitä on tapahtunut mahdollisesti ennen mua, enkä aloita sitä nyt. Se mikä oli, niin erittäin ikävä nähdä, että Nikel on niin huono olla, että oikeasti sattuu tämä tilanne. Mutta meidän tilanne on nyt se, että maalivahtiharjoittelu ei kolmella huippumaalivahdilla toimi. Siihen on tultu yhdessä päätökseen, valmennus, kaikki maalivahdit. Ja ratkaisu oli se, että tehtiin rankingia. Siinä ykkönen, kakkonen oli Atte ja Kevin ja Nikke on nyt kolmas maalivahti. Ja kaikki kolme maalivahtia me tarvitaan. Niin, olet itse puhunut urheilujohtajana IFK:n arvoista ja voisin kysyä, että mitkä ne omat arvosi tässä, kun tuore urheilujohtaja olet, niin tässä päivittäisessä työssäsi ja IFK-johtamisessa? No, kyllä se on rehellisyys, avoimuus ja semmoinen luottamus. Et kyllä se pitää olla ja huokuu myös musta, jotta mä saan sen näkyviin ihan kaikki alle ja siihen mä pyrin ja sitä mä toteutan tästä eteenpäin myös. Viikon ensimmäinen kierros pelattiin tiistaina. Helsingissä IFK oli vaikeuksissa Sporttia vastaan ja Sport oli pitkään Tomi Körkön osumalla kiinni kolmessa sarjapisteessä. Päätöserän loppuhetkillä kotijoukkue kuitenkin sai lopulta kiekon verkkoon, kun puolustaja Ville Varakas teki ensimmäisen maalin sitten kauden 2015-2016. Jatkoajalla IFK oli tyly ja ratkaisi homman 16 sekunnissa, kun Patrick Karlsson tulitti kiekon ohi sportvahti Juunatan Ilahden. Tampereella Ilves ja HPK kohtasivat sangen värikkäässä kiekkoottelussa. Illasta tuli varsinainen maaliilottelu, kun joukkueet iskivät kiekkoa verkkoon lähestulkoon vuorotahdissa. Avauserässä verkko heilui neljästi. Sami Sandel johdatti erän päätöshetkillä Ilveksen 3-1 johtoon ylivoimalla. Toisessa erässä tunnelma kiristyi. Huiman illan pelannut nuorten leijonien tähtihyökkääjä Kristian Vesalainen tälläsi hämeenlinnalaisen maalin päähän, mutta tämä HPK-puolustaja Miro Karjalaisen taklaus puhututti kiekkokansaa. Karjalaisen taklaus osui Ilveshyökkääjä Eemeli Suomea päähän ja Karjalainen ajettiin ulos. Tapio Laakso siirsi ylivoimalla Ilveksen vielä 4-2 johtoon, mutta päätöserä oli pallokerhon. Joonas Lehtivuori ja Kristian Vesalainen laittoivat show'n pystyyn. Hakametsässä kotiyleisö pidätteli hengitystään viimeisille minuutille saakka, kun Ilves yritti tasoitusta raivoisasti. Lopulta työ palkittiin. Värikkään illan juhlakalu oli jatkoajalla lopulta HPK:n tulikuuma hyökkääjä Oula Palve. Sport ei ohitse, mene Vesalainen, huiputtaa! Ja
Oula Palve ratkaisee kamppailun jatkoajalla. Seuraavaksi lähempään tarkasteluun otetaan Porin S. Porilaisryhmään on saatu hienosti nimenomaan kaupungin omia poikia, kun pojat ovat palanneet maailmalta kotiin. Päivä Porissa ja virtaavan Kokemäenjoen varrella kävelee nelikko, jolla hauskaa riittää. He ovat paluun Poriin tehneet oman kylän pojat. Joukkueen kapteeni Matti Kuparinen palasi oman kiertueensa jälkeen Poriin jo 2 kautta sitten. Kuluneella kaudella porilaisten marssi on jatkunut kotia kohti. Hyviä persoonia, hyviä jätkiä, ketä on Porista lähtenyt ja nähnyt vähän maailmaa. Niin vahvuutta ne tuo ja vähän ehkä kokemusta ja näkökulmaa. Näkökulmaa paluumuuttajat todenteolla tuovat, ja yksi mielenkiintoinen persona on hyökkäjä Sakari Salminen. Sakari Salminen on hieno persona, että ehkä välillä vähän ADHD, että ei pysy välttämättä ihan minuuttia paikoillaan, mutta ihan loistava kaveri, loistava äijä ja loistava pelaaja. Salminen lähti Porista 7 vuotta sitten Kalpaan, ja huippukauden jälkeen Venäjän, Sveitsin ja Ruotsin kiekkoliigat tulivat tutuiksi, mutta silti Pori pysyi mielessä. No onhan se aina ollut vähän niin kuin takaraivossa, että miettinyt, koska se paluu tulee niin kuin kotimaisemiin ja nyt tietysti pari vuotta vähän hankalampaa, niin ajattelin, että olisi järkevää nyt tulla takaisin hakemaan taas sitä omaa tasoa täältä ja itseluottamusta tämmöistä. Se tuli nyt vähän yllättäen, mutta on se aina se ajatus kumminkin ollut siellä. Varsinkin nyt muksu tuli ja tällaista, niin ajatellut, että olisiko aika tulla kotiin ja vähän aikaa olla niin kuin rauhassa ja asettautuu kotikaupunki ja näin, mutta niin kuin mä sanoin, se tuli nyt ehkä puoli yllättäen se paluu, mutta on se aina siellä vähän ollut mielessä. Luottamuksen perässä Poriin palasi myös Tapparassa alkukauden kiekkoillut Jarno Kärki, jolle paluun tuttuun ympäristöön on tehnyt todella hyvää. No ehkä isoin asia, että semmoinen peli-ilo löytyi taas ja sai paljon vastuuta ja sitten tuli onnistumisia, että sehän on se kaikista isoin asia. Että toisenne peli-ilo löytyy ja nyt on koko ajan tosi mukava pelata ja tuntunut hyvältä. Et meillä on aika semmoinen aika avoin joukkue, että se on aika mukava joukkue, että ihan kenen kanssa voit vaan jutella ja voisi kuvitella, että ihan kenen kanssa vaan voisi mennä vaikka käymään kahvilla tai istua iltaa. Että semmoinen mukava ja nyt on tullut porilaisia jo tippunut vielä viikolta tuohon lisää, että se on mukavaa. Viimeisin lisäys patapaitoihin tuli puolustuspäähän, kun Tommi Taimi allekirjoitti 2020 asti kestävän sopimuksen Ässien kanssa. Totta kai iso juttu, mahtavaa päästä kasvattaa ja seuraa pelaa tietysti kotiin Poriin. Se on iso juttu, täällä on perheet ja kaikki ystävät ja täällä on paljon niin kuin tunnesitejä. Tietysti hieno pukea patapaita päälle. Mä oon tosi tyytyväinen nyt tähän ratkaisuun, että pääsi nyt jo aloittaa täällä ja nyt sit ollaan ainakin tää loppukausi ja pari seuraavaa vuotta täällä ja sitten taas katsotaan mitä tehdään, mutta toivottavasti täällä pystyy jatkaa pidempään. Porilaisten lähitulevaisuus näyttää todella hyvältä. Toimistolla homma toimii ja kovia nimiä saadaan takaisin nostamaan kasvattajaseuraa seuraavalle tasolle. Meidän pitää oikeasti niin kuin ottaa semmoinen johtava rooli meidän pelaajien ja nimilistähän on ihan vahva ja siitä on kysymys, mutta sitten tietysti pitää myös kentällä tapahtua. Me ollaan hyvässä iässä olevia jätkiä, että ei ole ikäloppuja tälleen. Mä uskon, että me pystytään näyttämään suuntaa ja kehittämään tätä joukkuetta. Täällä on hyvä tekeminen ollut pitkään ja hienot uudet puitteet, mitkä tänne on tullut. Ja mä uskon, että toi toimistoväki on tehnyt mahtavaa duunia. Kyllä mä näen tosi valoisan Pori ja Ässien tulevaisuuden. Tällä nelikolla hauskaa riittää ja se näkyy myös Kopissa porilaisille tuttuna ilmiönä. Ihan semmoista perus. Tää aukamista semmoista pientuilua on ilmassa ehkä vähän enemmän. Et ehkä se on semmoinen vähän sen porilaista merkki. Nyt otetaan uudestaan. Seppi! No? Tossa on sulle päälle vähän parempaa seppälää. Sä kans. Valitse seppälä.
valitse mut. Tervetuloa takaisin Liigan viikkomagasiinin pariin. Turussa vietettiin lauantaina komeita juhlallisuuksia, kun jääkiekkoleijona Juhani Juuso Wallstenille täyteen tuli kunnioitettavat 80 ikävuotta. 115 maaottelun mies sai hienot syntymäpäiväonnittelut niin TPS:ltä kuin myös legendaariselta NHL-valmentaja Scotty Bowmanilta. Many happy returns on your 80th birthday. Bye for now, Scotty Bowman. Wallsten muistetaan erityisesti 70-luvulta, kun hän toi ringeten Suomeen, ja hän oli myös Leijonien kapteenina 60-luvun lopussa, kun Suomi kaatoi ensimmäistä kertaa Tšekkoslovakian. Wallsten iski itse tuossa kamppailussa 2 täysosumaa. Liigastudio puolestaan matkasi lauantaina Poriin paikallisurmoksen keskelle, kun Isomäki-areenassa edessä oli runkosarjan viimeinen Satakunnan paikalliskamppailu Ässät Lukko. Seurojen välinen historia on täynnä upeita tarinoita, ja aina kun joukkueet iskevät yhteen, on siitä leikki kaukana. Porin Ässien ja Rauman Lukon väliset taistot ovat aina olleet oma lukunsa. Taistelu Satakunnan herruudesta on vaatinut verta, hikeä ja kyyneliä vuodesta toiseen. Viime kaudella voitot menivät porilaisille peräti 5-1, mutta muuten lähihistoriassa on voitot tasattu kauden jälkeen aina 3-3. Todella tiukka on siis ollut, eikä tämäkään ole poikkeus. Raumalaiset aloittivat tylysti keskinäiset kohinat takomalla ensimmäisessä kohtaamisessa taululle 7-2 lukemat, mutta sen jälkeen ovat porilaiset ottaneet kiinni ja menneet ohi. 5 kamppailusta Ässät on voittanut 3 ja Lukko 2. Tänään Lukolla on todellinen iskun paikka, kun porilaisryhmästä puuttuvat Philip McRae ja Mikko Salvio. He ovat yhdessä Lukon Arttu Ilomäen kanssa olleet tehokkaimmat pelaajat tämän kauden keskinäisissä kohtaamisissa. Tässä todella Satakunnan paikallishistoriaa. Kölli, aika jännä, ei ole Ässät Lukko ainoa pari, että näissä paikalliskumppanuksien välillä, että todella tasaista näiden voittojen kanssa, vaikka pelattu miltei 250 kertaa. Joo, eikö IFK ja Jokerit taisi jäädä yhden voiton enemmän IFK:lle, onko se 142-141. Ja jos miettii sitä historiaa, että kun on kymmenien vuosien historia, joukkueiden polut menee miten sattuu, niin sitten nämä luvut on niinku 50-50 mennään. Ja kyllähän se niinku tämäkin kausi kertoo ja muutamat muut kaudet, että ei sillä ole näissä peleissä merkitystä, mikä se sarjasijoitus on. Tämä on niin kuin sarjasta täysin ulkopuolinen ottelu. Ja yksi herra, joka osaa, tietenkin Ässä kasvatti Kortelaisen lisäksi, kertoa Ässät Lukko historiasta erittäin paljon. Hän on totta kai iso musta, Veli-Pekka Ketola. Janta Alkio jututti häntä. Vellu. Sinä jos kuka osaat kertoa, mistä on kysymys, kun puhutaan Porin ja Rauman välisestä kamppailusta Ässät vastaan Lukko? No sanotaan näin, että vähän on haalistunut kyllä tänä päivänä. Jos ajatellaan, että mennään tuonne toiselle vuosituhannelle, eli 1900 loppuun ja nyt 2000 alkuun, niin tietysti aika paljon tämä SM-liiga on muuttunut. Pelaajat ei enää ole porilaisia, vaan täällä on enemmän kuopiolaisia, hesalaisia, mistä milloinkin kukin on kotosi. Se vähän niin kuin haalentuu tuolla kentällä. Tämä on tietysti yksi kova peli muiden pelien joukossa, ottaa tietysti sen huomioon, että tämä on hyvin kansotettu, että tämä peli tulee käymään katsomaan. Tämä on niin lähinnä enemmän tänä päivänä, että tämä sota on tuolla fanien keskuudessa. Porilaiset menee Raumalle ja raumalaiset tulee Poriin, mutta siis muuten se Pori-Rauma-fiilinki on sillä tavalla säilynyt. Ja se on hyvä, että se on katsomossa, koska yleisö on ottanut nämä niin kuin tapahtumat hyvin osakseen. No, mä oon monesti sanonut, että se on se sivistynyt kylätappelu. Että sitä se niin kuin on, ja oikeastaan näytässä niin kuin sillä, että mitä on kummallekin joukkueelle tapahtunut niin kuin edellisissä peleissä, niin sillä ei oikeastaan niin kuin yhtään mitään merkitystä. Tämä on niin kuin ihan tuntuu välillä, että tämä ei niin kuin liity edes liigaan mitenkään, vaan tämä on erillinen peli aina. Ja nyt tietysti hienoa, että päästään pelaamaan se täällä Porissa, että tuolla on kyllä yleensä hyvin fanaattinen meininki ennen kaikkea täällä Porissa.
Porilaisilla oli paljon todistettavaa Isomäen lauantai-illassa, sillä ässät oli hävinnyt peräti 4 edellistä ottelua kotihallissaan. Paikalliskamppailun hengen mukaisesti ottelun alku oli varsin väkevää kamppailua ja puhtaita taklauksia nähtiin liukuhihnalta. Avausmaali nähtiin avauserän jälkimmäisellä puoliskolla, kun Lukko pääsi ylivoimalle. Ylivoima tuotti tulosta ja Toni Koivisto siirsi raumalaiset johtoon. Toisessa erässä keltapaitojen ylivoima jatkoi vahvaa jauhamista. Ensin Chris Vandeveldi vei Lukon 2 maalin johtoon ja kapteeni Janne Niskala tulitti Lukon jo 3 maalin karkumatkalle, kuinkas muutenkaan ylivoimalla. Ässät sai kaivatun onnistumisen vielä toiseen erään, kun italialaishyökkääjä Marco Insamin tulinen laukaus pomppasi Kaapo Kähkösen patjasta yläilmoihin ja Matti Kuparisen kautta Pata paidat 2 maalin päähän. Päätöserässä Pata laittoi taisteluilmettä kehiin, mutta se ei riittänyt. Lukolle lopulta 4-1 voitto Satakunnan paikallisesta ja runkosarjan osalta, yllätys yllätys, voitot tasattiin 3-3. Voiton yksi takuumiehistä oli Lukon maalivahti Kaapo Kähkönen, joka on noussut tällä kaudella aivan liigan eliittiin. Kaapo Kähkönen ja liigan paras maalivahti. Yhdistelmä, joka ei vielä tovi sitten kuulostanut kovinkaan realistiselta. Nuorta espoolaismaalivahtia on moitittu epätasaisista otteista, eikä koppi ole tarttunut voittavan maalivahdin lailla. Nyt tarttuu. Ilta toisensa jälkeen. Iso syy, yksittäinen syy on tietenkin se, että on, niin kuin sanoit, niin vuosi vuodelta mennyt paremmaksi pelaaminen ja oma tekeminen, niin se on, kun tulee kokemuksia ja paljon pelejä alle, niin silloinhan se niin kuin auttaa sitä rutiinitason niin kuin pitämistä siellä, kun tulee kokemuksia ja näin. Niin tällä kaudella on voitettu pelejä siis sillä tavalla huomattavasti enemmän kuin viime kaudella, että sarjataulukosta senkin näkee, että on se totta kai paljon vaikeampaa siinä vaiheessa, kun hävitään, ja varsinkin kun on Suomen talvi tai mikä vuoden aika nyt sitten milloinkin onkaan, niin on pimeätä ja märkää ja räntää, niin ei se mieltä kohota siinä. Että hyvä, että ollaan saatu, niin kuin, sanotaan, että opittiin viime vuodesta varmasti paljon asioita ja saatu nyt käännettyä tänä vuonna sitten niin positiiviseksi. Viime kesä oli armeijassa, että siinä mielessä niin kuin ainutkertainen kesä, mutta ei nyt mitään. Sitten kun on reenattu, niin aika samalla tavalla mitä ennenkin. Kai sinne näin jälkeenpäin voi sanoa, että sitäkin ihan hyvää. Vaikka Kähkönen loistaakin nyt Raumalla lukkopaidassa, eivät juuret ole unohtuneet. Ponnahduslauta nykyhetkeen löytyi kotikulmilta. Oma kasvattajaseura niin kuin liigajoukkueeseen pääsee pelaamaan. Pienen poika on käynyt katsoa siellä paljon pelejä ja niin kuin tavallaan fanittanut sitä joukkuetta. Ja sitten tulee se päivä, kun se on todellisuutta, että olet itse siellä maalisuulla ja saat nauttia siitä. Että todella sääli, että Luussille kävi, miten nyt kävi, ja niin toivottavasti siellä saataisiin asiat kuntoon, koska mun mielestä kyllä Espoo kaipaa liigajoukkueet ja liiga kaipaa mun mielestä espoolaiset joukkueet ja varsinkin pääkaupunkiseudulle toista joukkueet. Brent Brückleri oli silloin Luussin maalivahti ainakin jossain vaiheessa, ja sitten tietenkin Kossu tuli jonkun verran seurattu Skaassa nykyään, ja ehkä ei semmosia niin suuria, tai en nyt mitään julisteet liimannut seinille, mutta kuitenkin niin totta kai katto ylöspäin ja oli niin hieno käydä pelejä katsomassa silloin. NHL on mun tavoite ja niin kuin ainahan pelaajat haluaa pelaa niin kuin isommissa liigoissa ja siellä, missä on niin kuin löytää se oman maksimin. Ja totta kai se on mun kohdalla ihan sama juttu. Ja uskon, että se on myös joku päivä ihan realistista, kun tekee vaan niin kuin hommia sitä kohti ja sitten se palkinto toivottavasti tulee sieltä. Et uskotaan siihen, mutta pidetään tämä hetki nyt tässä. Jalokemat ovat 4-3.
Kauppakerhon kannalta tärkeä maali, kun puolustaja tulee alivoimalla läpi ajoon. Joonas Lehtivuoren kauden kolmas osuma ja se tulee kasvattaja seuraa vastaan. Tommi Jokinen siellä luukulle tekee hyvän maskin. Lukko kääntää, siinä on paikka ja siinä on todellinen navuttelu, kun Tommi Jokinen kaventaa 4-2. Luukulla aivan vapaana. 2.32 varsinaista peliaikaa jäljellä ja Kalpa tulee kahden maalin päähän. Siinä Aalto ja nyt on Fraserillä kiire ja 2-0 vastaan tulee KK Björkstrand leivo. Björkstrand syöttää ja mikä osuma! Mikä osuma! KK tulee tasoihin 1-1 ja tässä namutellaan yhtä tämän viikon komeimmista maaleista. Toisen erän loppuun Fraserilta karkaa 2 oranssipaitaa ja lopulta Patrik Björkstrand on maalin tekijänä käyttöön Tomi Leivolla ja ei tässä jää Rasmus Tirroselle paljon sanan sijaa. Perin harvinainen 2-0 vastaan hyökkäys tulee kun TPS ylihyökkää Björkstrand peli Turussa 1-1. Tässä vinkit tulevaan viikkoon Liigapörssin osalta. Jaksoa on vielä mukavasti jäljellä, joten ei muuta kuin vaihdot sisään ja pisteitä tienaamaan. Tässä oli tämänkertainen viikkomakasiini. Kiitoksia seurasta ja erinomaista tulevaa kiekkoviikkoa.